Lopetetaanko täällä eläimiä? Niitäkin. Mitä vittua sä oikein teet? Päästä mut ulos täältä, saatana! Hei! Tää koira pitäis lopettaa. Mä maksan sulle 100 €, jos tapat sen. Minkä takia toi koira on hengissä? Susta alkaa tulla pehmo. Kohtaan sä alat tykkää ihmisistä. Mä toin sulle marsun lopetettavaksi. Minkä biisin tahtiin sä haluaisit kuolla?